No niin, katsotaan. Tai sitten jätkille Ghost of Taborista meikän setupia. Täällä tää on bunkkeri, mistä aloitellaan. Täällä on meikän armori. Meikällä on luuttinut. Tää on yllättävän pitkään säilynyt. Mulla tuli. Tää on tennispalatsi erikoinen. Niin, tässä AKM-lippaita pari kappaletta odottamassa. Ravistetaan 3 värähdystä täynnä. Olihan se, joo se reppu hyvää. Sitten ihan perus. Tää ei pysäytä kuin ihan perusluote ja tuo ei pysäytä senkään vertaa. Tää saattaa ehkä just kivääriluodin pysäyttää. Täällä on meikän kaikkia laaserit aseisiin. Tähän ei saa vaan tähän meikän perus AKM, minkä joltain pölliä sain viimein unlokattua, että kauppiaat myy näitä meikälle, kun se pitää grindata näitä, niin toi mikki on muuten kypäräkin. Mutta niin tähän ei saa, pitää saada tämmönen, tää on johonkin pistoolin tää reili. Ei saa tähän kiinni, pitää olla erilainen reili, niin sais katsoa hologrammitähtäimen, pitää mennä tällä paljolla. Ja sitten löytyy Makarovia. Siinä on meikä pistoolit. Nää on luutittuja muilta, ei mulla näihin hirveästi ammuksia ole, kun klokki löytyy ja lippaata löytyy ihan vitusti. Sitten on täällä mitä meikä saa. Noi ottaa niitä hetkiä, kun haluaa istua olohuoneen lattialle ja ampua vaan sniperilla. Mutta niin siinä on kaikki meikä lippaat, mitä mulla löytyy tähän. Ja löytyisi yksi rumpulipaski, jonka joltain nussin, joltain pelaajalta. Mutta aksuja, meikä suosikki Submachine Gun ja toi nyt on tuolla toi G35C vai mikä toi on, niin ei mulla ole tähän lippaa, eikä mä saa kauppialta vielä, kun on niin low leveli, mutta oon pistänyt sen tänne ihan koska saisin jostain. Mutta sitten tässä on kato meikä, siellä on, laitetaan ruutia, sitten laitetaan noita hylsyjä tonne ja sitten valitaan kaliberi, että minkä kaliberisia haluat tehdä, niin no siinä on meikällä ruutia ja hyvän verran, täällä on pari tyhjää lipaa, eikö ne täysin? No ehkä ne on puolilla. Erilaisia, okei, haulikon padit, pistoolin pate, mitä sinä teet siellä? 76251, tää käytti 76239 muistaakseni. Sitten näihin saa kans otettua erikseen armor piercing tai tracereita. Mulla on ihan FMJtä. Vielä kun en oo saanut unlokattua mitään ihmeemmin. Mutta niin tää on ihan makea peli mennä tuonne. Mennään vaikka tuohon suoraan tuosta. Tehdään semmonen amok-juoksu, katsotaan, että miten ne käy. No niin, nää nollaan tuli päivit. No niin, mennä serverille. Tähän semmonen ei paljon hiippailla, nyt mennään vittu I'm here to fuck -tyyppinen raidi. Se ideana päästä niinku tulee tänne pelialueelle, otat omat kavat mukaan mitä haluat, lootit tavaraa täältä kaikkialta ja sitten koetat päästä extractiin eli ulos täältä pelialueelta hengissä. Täällä on pelaajia ja sitten täällä on noita tietokoneohjaamia tyyppejä. Singfireille. Siellä ei pelaajat räiskii, mutta ei myö vittu näki meitä. Mulla on jo.
Hätää tulossa. Nämä talteen. Aina kohta tulee joku tänne toinen pelaaja. Todennäköisesti josta puheen on settings audio mutelle mikki, etteivät kuule kun mä mutisin täällä ja sitten aseen kuuluma tuosta noin. Kun löytyy tähtäin paljon. Niistä saa rahaa, jos ei muuta mitä niin saatanasti nyt valmiiksi. Ruoka ja juoma pitää huomioida. Sitten yksi chokopatukka. Kun veli paljon näitä alkuun. Tähtäimen vaatista on vittu rautatähtäimillä aina vähän oma hommansa. Tähtääks tää nyt päivä seinä? Tietokoneen pelaaja. Räiskivät toiset pelaajat, ei tarvi lippaita. Bensaa en ota mukaan. Tarvii tonne bunkkeriin, että saa valot päälle, niin pitää olla bensaa. Se voi ostaakin. Äänet on tosi tärkeät se pelissä. Kuulee mistä toiset pelaajat tulee. Me lähdettiin tänne vittu nussimaan leikkimään. Haetaan sitä tappelia. Täällä puhuu, kato ihmispelaaja. Näytään nuupia pöydällä, laita mikkiä pois päältä. On tossa heti kulman takana. I'm on my way. I'm jumping. Oh, what's in here? Oh, sweet! A sight. Can I put the sight on? Oh, no, I can't. Here. Ooh. Please don't shoot me. Ja. Please. Please don't shoot me. Alright? He was my friend. I beg you, please. Yeah, no worries. Walk away, walk away. Alright, Walk where? away, not this way. This way, this way. Stupid motherfucker. Mä sanoin, että kävele pois sieltä. He was my friend. Look, I washed my hands. Mennään nyt sinne, ettei menetettäisi. Mä sanon, että tässä luutettiin nyt tossa jossa. Ei niillä kyllä ollut mitään varusteita, ne oli vaan ja porukka juoksee täällä alastomana, kun niillä ei oo. Tomma tarvii. Tää on siihen AK-malliin se reili. Makarviin. Meillä ei ollut kyllä yhtään mitään. No niin, lähdetään vittuun. Kerta tulee takaisin. No ne lätis kova äänisesti. Mä tiesin heti, että se on niin kuin puhuin sitä äänen käytöstä. Mikki kannattaa olla pois. Mä sanon niitä tietokoneen tyypät yhden osuuden.
paljon varustettu. Älä kuole, älä kuole. Jei. Vaikka nyt vittu saa. Ja risti tulee. Sellaista sama. Kammikin tappaa. Joo, pelaaja tappaa. Ja sit joutuu sen tekoälyristi tulee. Tappo ihan perus vittu. Mat 49. Ihan turha. Mutta oli niin paskassa kunnossa, että riitti, että ampui vasempaan käteen. Hieno peli vittu, kun se hakkaa taas. Nyt ei oo mitään. Ei muuta kuin... Pikku plan. Varustetta niskaan. Welcome to Tabor.